Minulla on paljon asiaa, mutta en tiedä kenelle siitä puhuisin tai kenelle siitä kuuluisi puhua. Minulla on viesti kentältä. Erään kunnan yksikössä on työntekijä kaatunut maahan makaamaan. Okei. Me olemme yrittäneet auttaa häntä, mutta me olemme jopa heittäneet 2 ämpärillistä vettä hänen niskaan, mutta mikään ei auta, mitään ei tapahdu. Hän hengittää kyllä. Minä haluaisin nyt viedä viestin eteenpäin, että jos esimerkiksi päällikkötasolta joku voisi viedä viestin päättäjille, tai kuka nyt tämmöisessä tilanteessa voisi auttaa. Okei. Hei, mä tiedän. Täytyy ottaa yhteyttä henkilöön, vaikutusvaltaiseen henkilöön. No kukas tämmöinen henkilö sitten oikein on? No siitä nyt en ole ihan varma, että siitä on nyt jo aikaa, mutta tiedetään sen verran, että tämä henkilö on aikaisemmin ollut vaikutusvallaton henkilö. Mutta se on kuitenkin joku tietty luonnollinen henkilö, joku olemassa oleva ihminen. En mä nyt siitä menisi takuuseen. Mutta mistä tämmöisen vaikutusvaltaisen ihmisen voi löytää? Minä kyllä tiedän tämän. Okei, mä en tiedä. Joo, mutta nyt tää on sellainen tilanne, missä täytyy noudattaa todella tarkkaan virka-arvojärjestystä. Ei missään nimessä kommunikoida suoraan, vaan ensin on kollegiregistraattorin on ilmoitettava guvernementin sihteerille, että haluatte puhua. Joo. Ja sen jälkeen guvernementin sihteeri ilmoittaa nimineuvokselle tai jollekin muulle vastaavalle henkilölle tästä asiasta. Ja sitten tämä asia asteittain etenee vihdoin vaikutusvaltaisen henkilön käsiteltäväksi. Sulla on ihan virallinen ohjeistus siihen. Kyllä. Mitä? Kyllä. Mitä tää on? Registraattoria. Tää on jo suoraan jostain Gogolin näytelmästä. Kyllä. Aivan. Mitä tää on? Ei tätä ymmärrä kukaan. Näin se on. Kyllä. Mitä? Näin se on.